Seuraavaksi katsotaan, miltä öljyautomatiikka näyttää, kun tuotteet on lisättynä. Eli valitaan ajoneuvo. Valitaan tuosta moottorikoodi. Hyväksytään. Ja löytyi aikaisemmin tehty kustannusarvio, mutta tehdään ihan uusi kustannusarvio. Ja otetaan määräaikaishuolto ja kiinteä väli vaikka 60 tonnia. Lisää tietoja, suljetaan ikkuna. Ja täällä näkyy nyt sitten punaisella rivillä moottoriöljyrivi. Ja tuosta klikkaamalla näytä vaihtoehtoiset osat saadaan näkyville öljylistaus. Ja tässä nyt näkyy listaus niistä öljyistä, jotka täyttää ajoneuvoon soveltuvat luokitukset. Luokitukset tulee autodatan tiedoista ihan puhtaasti. Ja tästä pystytään valitsemaan nyt sitten oikea öljy, joka soveltuu luokitusten puolesta tähän autoon. Ja valitseminen tapahtuu klikkaamalla riviä. Täältä saa myös näkyville kaikki öljyt, mitä korjaamo on ottanut aktiiviseksi. Mutta tässä tapauksessa käytetään ihan näitä, mitä luokituksia tähän ajoneuvoon suositellaan. Ja klikataan riviä, jolloin se tulee tähän riville näkyville.